takakaarren mukaan. Aki Parviainen. Hänen on tällättävä sinne 87 metriin Mieliäkseen mitaleille. Katsiudis 89-18, Selesi 87-67, Fagernes kolmas 86-24. Nyt Aki Parviainen kiskaise 87-8 metriin korkealta lähtee ja Nykkö menee pitkälle. Siinä se on! Siinähän se on! Ai, viides heittokierros ja Aki Parviainen taitaa pelastaa Suomen sittenkin mitaleille 7. maailmanmestaruuskisoissa. 89-52. Onko Suomi ottamassa jälleen kultaa keihäänheitossa? Ja Hirvonen, ai, mitkä tuuletukset siellä ja myös Parviaiselta kärkiheitto. Aki Parviainen keihäänheiton maailmantilaston ykkönen on nyt myös maailmanmestari.